Moikka, Härkösen Eero tässä ja nyt tehdään lapa-hartiaseutuun semmoista mukavaa, öljyävää, aktivoivaa harjoitetta. Eli monelle auttaa se, että me saataisiin sitä aluetta liikkumaan, lapaluita hartioihin, hyvää liikettä, niin myös helpottaa siellä niska-hartiavaivoihin. Eli ota tästä liikkeitä testiin ja kokeile miltä tuntuu, kun me 5 minuuttia käytetään tehokkaasti tähän. Aloitetaan ensimmäisellä liikkeellä, jonka nimi on lapapumppaus ja se tehdään nelinkontin. Kädet pysyy suorana, otat hyvän asennon lattiasta, katot etusormet eteenpäin. Hartioita imäiset pikkasen sinne neutraaliin, eli vältetään tällaisia, että ne liikkuu tohon suuntaan. Kädet kun pysyy suorana, niin me saadaan liike hyvin sinne lapaluihin. Eli jos olet joogannut, niin se cat and cow on vähän erilainen liike. Nyt me haetaan liikettä mahdollisimman paljon sinne lapaluiden väliin. Eli lähdetään lähentämään lapoja ja ylhäällä loitonnetaan lapoja. Ja teet semmoista öljyävää pumppausta. Koetat hallita kyynärpäitä, jotta me saadaan se liike hyvin sinne lava-alueelle. Tätä voidaan tehdä semmoinen 10 kertaa ensiksi. Ja sen jälkeen rentoutellaan ja ravistellaan vähän. Sitten muistat pitää painoa hyvin siellä polvilla. Avaat kädet sivulle ja tehdään niin sanottu jousiampujaa sieltä. Mutta nyt paino tosissaan polvilla. Eli lämmittävä liike sinne hartialle rintalihaksen seutuun. Lähet suoristamaan toista kättä, tuomaan hartiaa lähelle mattoa, lattiaa. Sormet saa osoittaa sivulle ja katse kääntyä sinne koukistuvan käden suuntaan. Vähän aikaa rullaan tässä. Tässä myös hallitset sitä hartiaa, vältät, että se lähtisi nousemaan kohti korvia, vaan pysyy siellä neutraalissa korkeudessa. Hyvä. Sitten ravistelet vähän siinä välissä, rentoutat, pyöräytät muutaman kerran. Hyvä. Sitten tehdään toinen kierros, jossa sä voit ottaa jos halutessasi pieniä haasteita vastaan. Eli lähdetään tekemään sitä lapapumppausta. Haet hyvää liikettä lapaluita yhteen ja loitontuu. Eli tällä on aina hyvä opetella tämä. Sitten joku päivä, tai jos haluat kokeilla, niin koitetaan tehdä semmoista ikään kuin ympyrää. Eli lähdetään liikuttamaan sieltä nyt lapoja moneen suuntaan. Eli lavat loitontuun, ne nousee ylös, ne lähentyy toisiaan ja laskee alas. Ja se voi aluksi tehdä vähän niin kuin semmoista robottitanssina yhteen, ylös, loitonnus, alas, yhteen, ylös, loitonnus, alas. Sitten kun se menee hyvin, sä voit lähteä rullaamaan sieltä ja välillä vaihtaa jopa rullaussuuntaan. Sanon nyt jo, että voi motoriikka olla vähän hakuisessa alkuun, mutta kun jonkun aikaa teette, niin ai että oikein hyvää kyllä tänne seudulle. Sitten toinen kierros täältä jousiampujia. Lähdetään laskettelemaan hartioita toista alas. Jos haluat vähän lisää liikettä sinne, nouset sormen päälle. Täältä me saadaan vähän pidempää liikettä. Ja sitten jos haluat yhden motoriikkahaasteen myös tänne mukaan, lasketat hartia alas, sitten rullaat lavan sieltä täyden ympyrän. Lasketat alas, rullaat ympyrän. Huomioi nyt, että tämä suora käsi pysyy suorana, kun sä rullaat. Tämä on todella hyvä öljyävä harjoite sinne, mutta kohtuu haastava alkuun hallita. Hyvä. Siinä vähän sen ravistelet ja sitten avataan vähän sitten vielä sitä hartiarenkaan etuosaa hyvin ja rintarankaa meidän viimeisellä liikkeellä, jossa tuot käsiä selkeästi eteenpäin. Voit nostaa ne halutessa sormenpäille tai aluksi aloitetaan kämmeneltä, sitten voidaan mennä sormenpäille tarvittaessa vähän tonne koroketta käsiä alle. Elikkä uloshengityksellä lähdet puskemaan rintakehää kohden lattiaa. Sisäänhengitys lähtee kääntämään lantiosta, pyöristää rankaa, lavat loittaneen. Uloshengitys lasketat alas. Sisäänhengitys rullaa ylös. Ja jatketaan tätä näin, semmonen 10 toistoa. Saat hyvää tuntumaa siihen liikkeeseen. Huomaa, tilaa rupeaa tulemaan. Pääst laskeutuu vähän alemmas. Ja sitten viimeisellä toistolla voit jäädä joksikin aikaa sinne hengailemaan, nautiskelemaan. Tunnustelet sitä liikettä, venytystä. Niin ai että. Tämmönen 5 minuuttia tässä. Pistä liikkeet kokeiluun, niin varmasti tulee hyvää lämpöä kehoon ja aukeaa paikat. Aina kun oot tehnyt sen treenin, niin kokeile miltä se nyt tuntuu. Onko parempi kuin alussa? Lupaan, että on parempi. Nähdään taas.